Mäkki taas täällä kerran, terve. Tupla unboxaus tänään tarjolla. Uusi ase, tai periaatteessa käytetty ase. Sitten Taivanganin tilaus. Katsotaan tää ehkä, koska tää on kumminkin kiinnostava, kuten toikin on. Ehkä enemmän tai vähemmän kiinnostavampi. Testataan. Laitetaan muuten tuotto pois. Kuluttaa akkua, mulla melkein loppuakku, niin tuli just töistä suoraan, niin tää on vähän tämmöstä. Jahas. Mikä ihme? Eli tässä on isompi kimppatilaus. Mä en kyllä muista tilanneen mitään tällaista, mutta ok. Jees, 8-filsin triplapusseja. Ei tuu mulle. Kes täällä on? Lipo Smart Chargeri. Ei oo myöskään mulle. Mikä tää on? M20 jousi. Joo, ei myöskään mulle. Tää ihmettä. M4 rotorhoppikammio tulee mulle. Noin menee testiin. Toimiks toi mulle? Kaksi niitä. Nää taitaa itse asiassa olla aika suurin osa mulle. M4 suuttimia, joo. Männänpäätä. Sylinteriä. Hoppipainajaa. Slongia. Mä en oikein tykkää slongista. Se on aika semmonen omasta mielestä. Toi. Kiva kun saa mitä 20 sentin arvonen tommosen kaupunpäätä kun tilaa. Oliks tää nyt 5500 taas? Tää Poseidonin hoppi kumea. Onks täällä mitään muuta vielä? Ei ollu. Laitetaan nää takaisin tänne, ettei nää nyt katoa tässä, kun näitä aika paljon. Yleensä näillä menee puoli tuntia tätä laittaa. Pakata tää, tällä kertaa meni 3 tuntia vai 4 tuntia. Puukko, ei myöskään tuu mulle. Keikka täällä on tavaraa. Vector Opticsin Vectoptics. Ok. Katsotaan mitä tää sanoo. Mä alan tosiaan tekemään M90Z, eli on kyllä aika häläpä. Halvan tunne, mutta ei tätä nyt maksa kuin 16 euroa, niin oma vika. Niin tosiaan, M90-setti pitäisi rakentaa tässä. Mä tilasin aseen, mutta sitten olikin vaan, että ei olekaan. Sitten oli vaan, että mun piti ostaa AK-5D, eli lyhennetty AK. Mutta sitten ne tarjosi mulle GAGen SSG, mikä se oli nyt, ykköstä. Joka on täysin niinku ihan vähän niinku menis ostaan vaikka kuorma-autokaupasta kuorma-auto. Et mä haluan semmosen, missä on 28 tonnin kuorma-kapasiteetti. Sitten sä saat, sitten tarjoaa sulle, että joo, tässä olisi avoauto, miten olisi. Ei se toimi niin. Että no mitä mulle koko ajan joku lähettää, lopeta nyt. Lipo. Tää on muuten aika iso lipo. Tää ei oo myöskään mulla. Tää on aika paljon tavaraa, mitä ei kuulu mulle ylipäätänsä. Tää random shittiä. Tomas, maksa velat. Tää on muuten tukkiin M4 lipasta. Tossa on toinen. Tais olla tuolla yhdelle. Mjad Erhan. M29 lipas. Nice. Tää rallille. Se osti talvella mun M29 yhden. Mulla oli kaksi niitä. Mä myin sen toisen hänelle. Hän osti sen. Ja siinä fiksusti ei toiminutkaan sitten lippaa. Tänään vähän ajan päästä. Vähän kutkuttaa, mutta minkäs teet. Tää on seuraava tähtä, jonka mä tilasin.
Ah, sieltä. Hyy, te näette mut sieltä. Tietenkin tyhjä. Tässä on näköjään vihreä ja punainen. Onko right? Batterikin mukana. Ok. Ajattelin, että tää vois olla just siihen M90-settiin. Tosiaan AK5D, eli lyhennetty versio AK:sta, oli tarkoitus. No, täytyy sitten katsoa, että milloin mä saan rahat takaisin, koska ne sanoo vähän silleen, että menisi jopa 2 viikkoa ennen kuin tulee rahat takaisin. Aiemmas chargea, koska oma IMAX, oliko se nyt I6B tai mikä liekin, alkoi sanoa itse se irti. Niin uutta. Oo, tää painaa muuten aika kivasti. Mikäs ihmeen tuhkaluku täällä? No, se on varmaan... Siitä vähän... No niin, pääsee taas. Nyt mulla on taas kunnon laturi, jolla voi ladata enemmän, koska näissä on se ongelma, että näillä voi vaan ladata tyyli 2 tuntia maksimissaan, ja sitten täytyy odottaa 2 tuntia, että se todennäköisesti niin kuin vähän jäähtyy, ja sitten voi taas alkaa. Mutta näissä sä voit tyyli tunnissa ladata akun, ja sitten sä voit sarjan ladata näillä isommilla. Et sen takia mä halusin vähän toisena. Gens Ace. En tiedä, en tunnista merkkiä. Moottori mulle. Pointin moottori. En tiedä, mikä tää on. Tää menee testiin. Lipoa. Etukahvaa. Katsotaanko, kuinka kauan meillä on jo pyörinyt tää. 6 minuuttia. Huhhuh. Tässä menee Henrylle. Vaatteet. Mitä ihmettä? Lisää akku. No, mutta aika kivan näköiset nää, aina nämä uudet akut. Nää, varsinkin lipot, kun on niin... Neliskantti, sitten käytät pari kertaa, niin pullistuu sille tyhmästi. Kuka tilas aselauku? En muuten muista. Joo, siellä on tupla-aselaukku. Siellä pitäisi olla housut, että housu ja paita. Tässä Emerson Gearin valmistamana Woodlandilla. Eli nää ei oo mulle. Tää ei oo mulle. Ei mulla. Ei mulla. Ei mulle. Eikä mulle. Pas tuo iso. Ei ollu mulle. Mikä ihme se täällä oli? Se tais olla toi suojatähtäimen. Se tais olla mulle. Tää oli mulle. Tää ei oo mulle. Tomas maksa velat. Tää oli mulle. Tää ei ollu saa Miskalle. Muistaakseni toikin. Tuo kans. Mut mikä ihme tämä on? Mistä tää on tullut? Mä en ymmärrä mikä tää on. Ei oo mulle. Tietääkseni ainakaan. Ei olla mulle. Ei mulle. Tää menee Karille. Tääkään ei mene mulle. Sitten loput taisi ollakin mun settejä, paitsi tää M29 lipas. Ja siinä oli se. Sitten, mitä te olette koko videon aikana odottaneet, on, että näkisitte, mitä täällä toisessa aselaukus, tai ase on siis, ei aselaukus vaan. Jes, lähdetään availeen. Tää tuli Kuulatorista Lahdesta, Lahden suunnilta. Oli se ainakin, tietääkseni ainakin 2 henkilöä oli, havitteli tätä, mutta mä kerkisin ensin ostaa se, että niin siinä vain käy, että nopeat syö hitaat joskus näin päin. Nää varmaan lippaat sanoi aika paljon. Niitä piti olla 4. Yes, 4 kappaletta. Eli meillä on UMP45, tämä kyseinen on GAG:n versio. Onko tässä muuten pikajousen vaihtoa? Vai onko tää tuhkaluukku? Eiku siis toi akkuluukku. Taitaa olla akkuluukku tää. Jep. Odin sit, kiitos. Ei oo pikajousen vaihtoa. Perse. Tää menee hyvin näin. Yhden jollen tehoilla. Siellä on metallinen hoppikammi. No niin, ei tarvi sitäkään hankkia. Aika kevyt. Mutta tämähän on Universal Machine Pistol, niin aika nice silti. Kiva, kun kerrankin ei ole rikottu tätä etukahvaa. Kiitos.
Mut en suosittele mikä tää kutsutaan tätä? Släppään. Oho, no niin, sit mä teen se heti. Tuleeks toi auki? Tulee. Hoppia pystyy siellä liittämään. Mä laitoin sen väärinpäin. No niin, ihan... mut sehän yleensä aseet kun laitetaan, niin laitetaan näin, mutta tää meneekin väärinpäin nykyään tää versio. Mulla on toi auki. Aika kiva. En tosiaan, tää oli eka kerta nyt kun mä aukosin tän, tätä täytyy vähän putsailla. Mikä tähtäin? Vois laittaa varmaan jonkun... Varmaan ehkä ton, tai mulla on holo sisällä, niin sen voisi tuikkaista tähänkin. Mulla taitaa olla lisää näitä pari haikaplipasta, jotka mä silloin aikoina hankin siihen yhteen mun projektiin, jota mä en koskaan tehnyt. Aika kiva. Pakko sanoa, että on varmaan 2,5 kiloa, 2,8 kiloa. Tossa on tuommoinen UMG. Kato, kun GAG haluaa käyttää oikeita, niin UMP-nimitys, niin se on UMG. Pakko sanoa, että tää on aika kiva, kun tää ei oo tosiaan rikki. Mä en tiedä sit, kuin rikki tää on sisältä. Joulen tehoissa tämmönen näin. Lyhyt piippu, ei oo pitkä. No, ei sehän se pidä olla. Tämmönen setti tänään. Mitäs tykkäsitte? Mitäs tolle keksitään? Mitä me tälle keksitään? Laitaanko jotain kiskosuojaa, etukahvaa, grenade launcheria? Mikä tähtäin laitetaan? Kirjoittakaa kommentteihin, niin selvitellään. Mut hei, kiitos tästä tänään, että olette seurassa. Se on ensi viikolla, se on moro.